1:1:57 aika. Seuraavaksi radalle 1 Harri Mylläri Suzuki GSX-R:llään ja radalle 2 Valtteri Kaisla Junnubaikillaan. Harri Myllarille loppuajaksi 7,5. Sitten solo lähdössä radalla 2 edelleen MC-luokan kilpailija Stefan Granit KTM pyörällään. Ja loppuajaksi 7,060 loppuajalla 162 kilometriä tunnissa. Ja sitten siirrytään Etsap Loopään, jossa radalle 1 saapuu Tero Riihiluoma Korvetellaan ja radalle 2 Tero Sampokoski Toyota Timakillaan. Näissä Etsap-luokan lajitteluajoissahan nuo punavalot eivät haittaa, mutta bracket-luokassa, jotka lajittelevat reaktioaikojansa perusteella, niin punavalo-lajittelussa on huono juttu. Radalle 1 Tommi Vuorinen Chevrolet Camarallaan ja radalle 2 Jarno. Ja pyrkivät saamaan mahdollisimman hyvän reaktioajan. Reaktioksi 6:1:6. Radalle 1 aika 8:050 154 kilometriä tunnissa. Radalle 2 Jarno Salonen Chevelle 8,977 ja 133 kilometriä tunnissa. Seuraavaksi ET-luokan kilpailija Marko Puikkonen Oval Window kuplallaan radalle 1 ja Toni Aunio Chevrolet Novallaan radalle 2. Ja edelleen 0500 lähelle pyritään, alle ei saisi mennä, mutta vaan niin vähän yli kuin mahdollista. Parasta reaktiota bracket-luokassa. Ajaksi 11.735 ja 101 kilometriä tunnissa ja Toni Auniolle radalle 2 aikaa 8,256 ja loppunopeus 143 kilometriä tunnissa. Ja sitten Street Bracket-luokan kuljettaja Sven Lindberg Ford Cougarillaan radalle 1 ja ET Bracket-luokan kisaaja Niklas Peltola radalle 2. Ja näin aika-ajoissahan voidaan ajaa sekaisin eri luokkien autoja.
ja sitten kilpailussa luokassa. Ja radalle 2 Niklas Peltola reaktioksi 1.209. Ajaksi radalle 1 10.339 110 kilometriä tunnissa ja radalle 2 9.001 ja 108 kilometriä tunnissa. Ja sitten tulee Junnu Junior Dragstereita ja radalla 1 Junior Dragster kuljettaja Emilia Tekoniemi ja radalla 2 Roni Tekoniemi. Ja nyt taistellaan perheen sisäisestä reaktiokumpusta. Ja Emilialle loppuajaksi 15.340, 66 kilsaa tunnissa ja Ronille 13.622, 75 kilometriä tunnissa. Svensberg Toyota Carinalla. Ja bracket-luokkien kilpailijoita ovat kummatkin ja jälleen kerran haetaan sitä parasta mahdollista reaktiota, jolla sijoituttaisiin mahdollisimman korkealle Eliminator-kilpailu pudotuskaavilla. Reaktioksi 0240 eli punavalo. Seuraavaksi radalle 1 Toni Stoll Street-Bracket-luokan Pontiac Firebirdillään ja radalle 2 Tero Salo myöskin Street-Bracket-luokan VV-kuplallaan. Elikkä tässä vaiheessa suoritetaan nouto ja käydään hakemassa nämä kilpailijat radan toisesta päästä pois, kun siellä alkaa olla niin ahdas Chevrolet kamarollaan suorittamaan tämmöisen pienen varovaisen. Ja tässä laitteessahan on hevosvoimiakin semmonen 800-900 kappaletta, mutta otetaan tästä tämmönen puolikaasu testilähtö.
siitä tehoaan oikein reilusti, niin kuin yleisökin huomaa, niin silloin pakkaa olemaan melkeinpä pito-ongelmia. Mutta sitten jatketaan seuraavalla pudotusparilla tämän äskeisen testilähdön jälkeen. Ja sieltä saapuu Tommy Lidman Chevrolet Chevelellään Street Bracket-luokan kilpailija radalle 1. Ja ajaksi 9.706, 124 kilometriä tunnissa. Ja seuraavaksi tulee myös yksittäinen testilähtö Volkmanin. Ja tämäkin näyttää olevan tämmönen oikein kilpapyörä jatketulla takahaarukalla. Ja ihan vartavasti drag racingiin soveltuvaksi rakennettu. Supergas Bike. Oikea kilpamoottoripyörä. Mukaan 0,830 ja ajaksi 8.191 ja loppunopeudella 116, eli varmaan vähän himmailtu ja lähinnä lähtöä testattu. Ja kummatkin ovat Heads-up-luokan kilpailijoita. Ja tässähän ajetaan mahdollisimman nopeaa aikaa. Ja lajitteluissa tässä luokassa ei punavalokaan ole niin aikaisin. Reaktioksi 1203 ja Juha Perille reaktioksi 1328 ja radalle 1. Ja radalle 1 saapuu Street Bracket-luokan kilpailija Jari Lähdemäki Ford Caprillaan ja radalle 2 Pasi Järvistö Chevrolet Chevy 2 ja hän ajaa Heads-up -luokassa.